The Mandalorianin 8. jaksossa päähenkilö Cara Dune ja Greef Karga ovat loukussa Moff Gideonin joukkojen ympäröimänä. Apu on kuitenkin tiedossa uudelleen ohjelmoidun IG-11 muodossa. Yhdessä joukko pakenee maanalaisia tunneleita pitkin viedäkseen vauvoidan turvaan. Jakson on ohjannut IG-11kin äänenä toimiva Taika Waititi. Kuten jo ensimmäistä jakson arvostelussa mä sanoin, kyseessä on yksi mun lempiohjaajistani. Tähänkin jaksoon Waititi tuo omaa tunnettua huumorintajuaan. Ensimmäisessä kohtauksessa 2 Stormtrooperia, jotka on kaapannut vauvoidan, käy keskustelua niiden työstään ja pomostaan. Tämä on saman tien todella hulvaton kohtaus, koska nämä puhuu niin kasuaalisesti tässä tilanteesta, joka on oikeasti todella vakava. Se on heti sarjan hauskimpia kohtauksia ja toimii loistavan kevennyksenä ennen lopun jakson draamaa. Hahmoista paljastuu lisää asioita. Pääasiassa ne on kuitenkin sellaisia lisähuomautuksia, vaan kuten että Cara Dune on kotoisin Alderaan planeetalta. Tarkoitus onkin enemmänkin korostaa tätä tiedon määrää, minkä Moff Gideon on haalinnut, ja samalla näin kasvattaa uhkaa, jonka se muodostaa. Mutta päähenkilön tapauksessa me nähdään vihdoin kokonaan hänen takaamansa ja opitaan jopa hänen nimensä, joka on tosi kiva siinä mielessä, että mulla ei tarvitse koko ajan sanoa, että päähenkilö sitä ja päähenkilö tätä. Anyway, tämä takauma ei sinänsä tuo mitään uutta varsinaisesti, mutta se auttaa selkeyttämään tätä nykytilannetta ja samalla valaisee vähän tämän päähenkilön motiiveja. Samalla myös paljastuu yhteys hänen ja Moff Gideonin välillä. Uudet tiedot päähenkilöstä on myös osa hänen hahmokaarensa loppuun saattamista. Kun opimme mikä hän on miehiään, näemme myös miten pitkälle hän on tullut siitä kylmäverisestä palkkionmetsästäjästä, joka nähtiin ensimmäisessä jaksossa. Kuten takauma, josta nähtiin aiemmin vain pätkiä, kuva päähenkilöstä on nyt kokonainen. Tätä konkretisoidaan myös päivityksille, jotka hän saa harniskaansa ja tavalla, jolla hän suhtautuu IG-11 tässä jaksossa. IG-11 on jakson parhaita paloja. Kuten aina ennenkin hänen liikkeensä on ilo silmille ja toimintakohtausten tullessa oikeastaan visuaalista karkkia. Waititi pitää tämän hahmon kokonaan tosi konemaisena ja äänensä tosi monotonisena. Jossain määrin tämä saavuttaa tässä jaksossa huippuunsa, kun kaikista tästä huolimatta vaan tuntee myötätuntoa hahmoa kohtaan. Kun nämä muut hahmot ilmaisee tunteensa IG-11 kohtaan, niin ironisesti kun tämä IG-11 itse näitä tunteita vähättelee, mä huomasin miten paljon mä oikeasti välitän tästä hahmosta. Jakso onkin tunnelmaltaan aivan loistava. Painetta rakennetaan, vapautetaan oivallisesti kohtauksesta toiseen. Musiikki, kuvaus ja näyttelijät pelaavat kaikki loistavasti yhteen. Jopa aiemmin kritisoimani Gina Carano onnistuu tässä jaksossa. Jännitys ja muut tunteet, mitä hahmot kokevat, välittyvät todella vahvasti. Päätösjakson toiminta on malli esimerkki sarjalle. Mukaan mahtuu monta erilaista taistelukohtausta, jotka on kaikki toteutettu näyttävästi omalla tavallaan. Kiiturikohtauksessa on vauhdin tunne kohdallaan, joukkoammuskelussa on juuri oikeanlainen rähinä ja kaos päällä. Harniskasepän lähitaistelukohtauksessa on koreografia kohdallaan. Ja nämä kaikki on kuvattu näyttävästi sillä lailla, että liikkeet näkyy selvästi ja iskujen raskaus todella välittyy hyvin katsojille. Lisäksi lopussa päähenkilön ja Gideonin taistelu varmasti saa kaikki Boba Fett-fanit innostumaan. Haluan myös kehoa aiemmin mainitsemaani harniskaseppää ja häntä esittävää Emily Swallowta. En tiedä tekeekö Swallow pelkän äänen vai myös ruumiillisen työn. Joka tapauksessa mä tykkään miten hän saa pelkällä äänellään tämän hahmon määrätietoisuuden ja voiman esiin. Samoin kuin päähenkilön kanssa on todella vaikeaa saada katsojat välittämään hahmosta, jonka kasvoja ei näe, ja tässä tämä sarja onnistuu aivan loistavasti. The Mandalorian jakso 8 Redemption onnistuu päättämään kauden kunniakkaasti rutinalla. Se on täynnä toimintaa ja suuria tunteita, hulvatonta huumoria unohtamatta. Se sitoo ensimmäisen kauden kivaan pakettiin, mutta jättää myös asioita auki tulevaisuuden varalle. Tässä vaiheessa mä muistutan, että tykätkää tästä videosta, jakakaa sitä, tilatkaa tää kanava ja jättäkää niitä positiivisia ja rohkaisevia kommentteja. Mä oikeasti arvostaisin niitä tosi paljon. Loppuvideon mä jaan mun ajatuksia kakkoskauden suhteen, mutta koska niitä voi olla vaikea tuoda esiin spoilaamatta kokonaan tätä ensimmäistä kautta, niin niille, jotka jättää tämän videon tähän, rakkautta ja kunnioitusta. Ja sitten alkaa spekulatiivinen spoileri, kakkeli, pippeli osuus. This is the way. Kakkoskaudestahan on julkaistu jo 2 traileria, jotka sai mut todella innostuneeksi. Juonesta niissä ei tietenkään kerrota vielä paljon, mikä on musta ihan hyvä, koska onhan se paljon kivempiä aina nähdä silleen sitä mukaan kun katsoo, että mistä on kyse. Joka tapauksessa pääjuonena näyttäisi kuitenkin olevan tää vauvojen sukulaisten löytäminen. Ja tää on mun mielestä ihan hyvä kehys tällaiselle
seikkailulle, jonka voi sitten täyttää kaikenlaisilla mielenkiintoisilla yksityiskohdilla. Mä siis on sillä kannalla, että tämä episodimainen rakenne on toimiva ja mä tykkäisin, jos se jatkuu. Siitä tulee tavallaan tosi krento ja kotossa tunnelma, kun voi joka viikko istua TV ääreen ja katsoa, että missä Dinjarin ja vauvoilla tällä kertaa seikkailee. Se myös antaa mahdollisuuden tekemään tällaisia pienempiä, uniikkeja seikkailuja, joihin elokuvat ei välttämättä alkaisi. Toivon totta kai, että sarjan tuotantoarvot pysyy samana. Tullaan varmaan erikseen mainitakaan, miten paljon mä tykkäsin ekan kauden efekteistä, lavastuksesta, puvustuksesta, musiikista ja niin edespäin. Samaa Star Wars-universumin elävää elämää ja lisää kaikenlaisia kummallisuuksia, kiitos. Ja totta kai lisää paljon lyömistä. Kakkoskaudestaan liikkuu paljon uutisia ja huhuja netissä, että mä en ole itsekään varma, että mitkä on varmistettu ja mitkä ei. Esimerkiksi animaatiosarjoissa The Clone Wars ja Rebels mä oon kuullut, että jotain hahmoja saattaisi olla tulossa. Mä oon itse tällä hetkellä kattonut 6 kautta The Clone Warsia ja mä oon tokalla Rebelsin kaudella. Ja mun mielestä olisi ihan mahtavaa nähdä esimerkiksi Ahsoka Tano ja komentaja Rex siellä mukana. Mutta nämä hahmot ei myöskään saisi vielä liikaa huomiota Din Djarinin ja vauvajunan seikkailulta. Myöskään näistä animaatiosarjoista ei saisi tulla pakollista katsottavaa tämän sarjan faneille. Nämä hahmot pitäisi esitellä sillä tavalla, että kaikki pääsee yhtä helposti kärrylle siitä, että ketä ne on. Ensimmäisen kauden viimeinen kuvahan oli Moff Gideon tällainen musta valosapeli kädessään. Tämä miekkakin on nähty aiemmin näissä animaatiosarjoissa. Ja mä odotan innolla, että päästään näkemään se taistelussa, mutta mä toivon, että ne tekijät tosin pitää mielessä, että kaikki ei ole näitä animaatiosarjoja kattoneet. Toinen ensimmäiseltä kaudelta vastaamatta jäänyt kysymys on se, että kuka esiintyi vitosjakson lopussa. Spekulaatiot, mitä mä oon internetissä nähnyt, viittaisi, että se olisi joko Boba Fett tai sitten joku kirjassa esiintyvä hahmo, joka on ottanut käyttöön Boba Fettin haardiskan. Mä toivon, että kyse olisi tästä jälkimmäisestä. Koska mun mielestä Boba Fett on se täys idiootti, joka Return of the Jediissa kuoli niinku pässi, ja mä toivoisin, että ne pitäisi tämän illuusion elämässä. Mä en ole koskaan fanittanut sitä ideaa, että Boba Fettistä tehtäisiin oikeasti tämmönen pätevä ja kova kaveri. Trailereiden perusteella Greef, Karga ja Cara Dune tulevat takaisin. Mä oon iloinen tästä, koska mun mielestä näissä viimeisissä jaksoissa muodostuu tosi hyvä dynamiikka niiden ja Din Djarinin välillä. Niillä oli hyvä ryhmähenki ja mä innolla odotan, että mä nähdään sitä lisää. Oli miten oli, mä en ole tätä sarjaa tekemässä ja se on varmasti ihan hyvä niin, joten älkää ottako näitä mun ajatuksia minä muun kuin tällaisena iloisena pikkujorinana. Mä en ole sitä tyyppiä, että mä ensin arvailen ja spekuloin ja sitten alan kitisee, kun asiat ei mennytkään niin kuin mä ajattelin. Mitä ikinä tää kakkoskausi tuoskaan tullessaan, mä oon valmiina innostumaan siitä aivan totaalisesti. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.